kaikki! Oi vittu! Me ollaan aurinkoisessa meriteijossa, paitsi että keli on vaihtunut jo 3 kertaa matkalla tänne, niin mutta Katjalla on ensimmäiset alamäkikisat. Joo, DH. DH. Mitäs fiiliksiä? No vähän jännittää, mutta katsellaan. Jos nyt ei tulisi sitä kaatosadetta tuohon iltapäivälle, mitä se vähän on näyttänyt. Joo, parasta vetää kaiken näköistä. Treenit ja aika jot kuivana ja kisalaskuihin kaatosaden. Se olisi just se paras. Mutta tää on onneksi vähän armollinen formaatti, että se tarjoaa sentään niinku 2 yritystä finaalilaskuihin. Yleensä DH-kisoissa se on 1 lipsautus ja viikonloppu oli siinä, mutta täällä saat yli 2 kertaa ennen kuin. Just näin. Alright, mennään kattelemaan rataa läpi. Yes. Näissä kisoissa tutustutaan rataan, kuten yleensäkin DH-kisoissa, kävelemällä ensin se läpi. Rata päättyy tämmöiseen komeeseen loikkaan. Itse hyppy ei ole sinällään kuumottava, mutta siihen saavutaan tälleen vähän villisti, eli ensin törkeä juurakko, sen jälkeen tämmönen pieni step downi ja ei lainkaan hengähdystaukoa ja sen jälkeen suoraan tuohon hyppyrille, niin siinä on taas vähän tekemistä. Täällä on, riippuen mitä säätiedotuspalvelu on vilkuillut, niin on luvattu erilaista keliä. Toiset lupaa ukkosta ja vesisadetta ja toiset lupaa ihan siedettävää pikkutihkua ja joku taisi peräti luvata sateetonta. Luulen, että suurin osa radasta pysyy ihan jeessinä, mutta tää kovavauhtinen juurakko litimärkänä on rehellisesti sanottuna hiukan inhottava. Koska siinä kun lähtee juurakossa homma lapasesta, niin sä paiskaudut ihan holtittomasti sitten tuplahyppyriin. Sitten on muutama bermikäännös juurilla höystettynä. Tää on ihan hyvä käännös. Tää on ihan hyvä käännös. Ja sillan alla kunnolla juuria. Tää on siis OGDH ja Jordi ratojen yhdistelmä ja sitten keskeltä löytyy uutta settiä. Tässä on aika maukas juurakko. Uunta. Mä Suomi DH-kisoissa kisannut suunnilleen tätä rataa, paitsi toi keskiosa on uusi. Se mikä tässä Meriteijo hiekassa aina palkitsee on se, että rata muuttuu päivän mukaan useampaan kertaan, kun hiekka ja irtokivet siirtyilee paikasta toiseen. Kukas sut on tänne päästänyt? Haluatko nähdä takaiskari? Mä näin sun porsineen takaiskarin. Missä? Parkkiksella. Sun iskä tuli moikkaa. Ja sit niinku tästä kannattaa ajaa niinku tuolta muskasta tulee tonne ulos ja sit tästä jätetään taas. Sä kuulostat kuule ihan vanhalta kisaajalta. Miten tää on mahdollista? Me just kuvattiin jakso, missä sä olit vasta suunnilleen pyörän päälle päässyt. Mä oon treenannut koko eilisen. No niin, se on oikein. Oikeastaan mikään muu ei muutu huonommaksi kuin se loppuhyppyriä edeltävät juuret. Ei nekään ole niin Ei ne oo Espo. Ei ne oo, kun sä oot ajanut pelkästään kuivalle. Kokeile sit, kun ne on litimärät, niin se lähtee siitä jakeleen just ennen sitä hyppyä. Niin
sisältä. No joo. Ihan puun vieressä. Mulla on ollut kertaalleen vähän actionia siinä, niin sen jälkeen on pikkusen kuuma se. Hyppää niitä yli. Niin. Sitten kun eturengas just menee juuren päälle. Jep. Miltä tää kivikko nyt sitten näytti? Oliko se 11 aikaan, että olisi ihan paria pisaraa siunaamassa? Mut kun katto 3 palvelusta ja 1 lupaa ukkosta ja kaatosadetta ja 1 lupaa ihan onko päivää. Eilen katsottiin Markon kanssa, hei huomenna saada. Sitten puolen tunnin päästä uudestaan. Hei huomenna saadaan koko päivä. Niinpä. Mitäs tästä? Tämähän olisi kaikista fiksu, jos pystyisi tulemaan ihan tästä vasemmalta. Sitten pääsee aika hyvin, jos vaan viittiin tulla täältä kuopan kautta. Joo. Mutta mulla ei onnistunut eilen niinku kertaakaan. Okei. Aikaa pääsee jarrut auki tosta noin. Mut siis sä oot sitä mieltä, että tästä vois niinku pumpata läpi ja sen jälkeen syöttää tonne. Ja sit vaan jarrut auki tonne. Joo. Toiset fiilistelee, kun se vähän liukuu ennen kivikkoa pehmeätä hiekkaa, tiiäksä. Ja mä niin näen, että sit niinku kisa hysterias kuitenkin yrittää puskea vähän liian lujaa ja syöttää yli siitä tonne johonkin. Lähtee, niin kans niinku, sen takia, että tätä niinku oikeastaan tekee. Koska et sä pääse samanlaisiin tiloihin. Ei pääse. Kuin ajamalla kisaa. Se on ihan sama, mitä jengi sanoo tai oot itseksesi laskemassa tai muuta, niin ei mitään mahdollista. Niin mä tuun täältä näin, täältä ylhäältä tonne. Menee niinku itsestään, ei siihen tarvii niinku ponnistaa. Tää menee hyvin, joo. Niinku, mutta toi on ihan hyvä ajatus kyllä, että jos tuosta vetää jos pikkusen vaan, niin sieltä taittaa suoraan. Joo. Kysehän on tietenkin aina kun kisaa ajetaan, niin siitä, että kuinka kovaa näihin uskaltaa tulla. Kuinka kovaa näihin uskaltaa tulla. Joo. Sitten vähän lämmittelylaskua alle. Edessäni ajaa Jori. Jorilla oli syntymäpäivät. Hän oli löytänyt valokuvan 25 vuoden takaa hänestä seisomassa palkintokorokkeella ensimmäisissä alamäkipyöräkisoissaan juurikin Meriteijossa. Sen kunniaksi hän oli päättänyt viettää synttärit kisojen merkeissä. Hyvä niin, sillä Jori päätyi näyttämään ajolinjoja kisareitiltä sekä minulle että Katjalle. Kolmas treeniveto, 2 ekaa meni täysin vihkoon kävelyvauhtia ja silti aivan vituiksi. Nyt natsa. Nyt mennään sellaisiin safety hyvin. No hiljaa. Let's go. Let's go. Sano noille tulee hiljaa. Tai jättää paljon väliä. Kyllä ne pitää huolehtia. Tää hiljaa. Tää rauha. Huomasin. Tähän permiin. Ihan mä jo kuulin. Aha. Jahutti. Vähän kevennä tähän. Jep. Ui. Tulee. Sori. Meni nappiin. Mene nyt nopeasti. Tule. No menee niin lujaa kun pääsen. Sieltä tulee kaikki aapot ja uppeet. Hienosti meni. Noniin, linjassa. Kisaradan haastavimmaksi kohdaksi osoittautui viattoman näköinen pellon poikki ajaminen tässä kohtaa.
jos sekä vauhtia että ajolinjaa ei saanut ihan kohilleen, päätyi helposti törmäämään merkkinauhoihin. Nice. Joo, se toimi paremmin. Vähän ton tyyli. Niin, puoleen väliin harjoituksia päästiin ja sit rupesi sataa vettä. Kurkataanpa välillä, miten Katjan harjoitukset sateessa sujuivat. Oho! Tää ei ollut nyt kyllä se linja. Ei yhtään. Eli kun tossa on noita juuria, niin en mä uskalla edes kokeilla tota droppia. Sitten olisi reenit vedetty. Täällä sataa vettä taas vähän lisää. Ja sori, muuten en ole muistanut pyrkiä liinissiä, en ole tottunut ajaa tämmöisen härpäkkeen kanssa. Ja mennään ajajakokoukseen ja syömään ja sitten rallatellaan jotain muuta ennen aika-ajoja. Ei tää nyt varsinaisesti ollut se mitä haluttiin kisalaskulle, mutta semmoista se on. Just tuli harkattua rata kuivalla kelillä ja sitten päästään ajamaan aika-ajot ja kisalaskut märällä radalla. Jännä nähdä paljonko se muuttuu. Mut nyt vähän välipalaa ja odottelua. Odottelu on selkeä osa tätä kisatoimintaa. Nyt meitä on, oliko 55, jälki-ilmoja tuli ihan mukavasti. Ihan superhienoa. Hattu pois päästä. Kiitoksia. Sitten oli aika-ajojen aika. Katja pääsi radalle reippaassa vesisateessa. Nyt alkaa vähän sataa vielä lisää. Joo, nyt sattaa kovaa. Onneksi on täällä. No niin, joka 84 lähtee radalle. Saa mennä. Joo! Joo! Pelto. Voi, pysyttäis radalla. Tospa. Tonne. Käänny. Tää mun linja tässä nyt oli. Vittu, ei siihen! Polkee! Hienosti meni!
Kun ajaa suoraan päin kantoon. Ei mitään havaintoa, miten se rata on muuttunut. Kaikki on litimärkää. Niin no siis... Niin. Perus. Älä jarruta juurissa, niin se on varmaan... Kiitti. Joo, rata vapaa. 303 lähtee radalle. Kämpiä. Poli. Ei, hengissä. Ja. Aika-ajojen jälkeen nautimme terassilla Suomen kauniista kesästä. Seuraavaksi edessä olisi 2 kisalaskua, joista paremman aika jäisi voimaan. Katjan ensimmäisen kisalaskun voi summata näin. Katja Rantanen 84 lähtee radalle. Jeesus, mikä mutapelto! Apua! Vittu! Vittu! Aivan vihkoon kaikki! Ivastemu! Saatana! Joten kaikki paukut oli pistettävä ehjään toiseen kisalaskuun. Katja Rantanen 84 lähtee nyt radalle. Hyvä Katja! Polje! Heitä sitten Katja maaliin. Itselläni ensimmäinen kisalasku meni myös vähemmän mallikkaasti. Sinivirta Janne 303 lähtee radalle nyt. Polje! Oi vittu! Joo. Vittu kunnon turvat. Ai saatana.
Oikein pannu. Kyllä. Vähän olkapää otti osumaan, mutta... Matkalla ylös hississä oli pohdinnan paikka. Kun ensimmäinen kisalasku menee hyvin, voi toisen vetää vapautuneemmin. Nyt kuitenkin takana oli itseluottamusta syövä kaatuminen ja vain yksi yritys korjata tilanne. Tämä voisi olla joko hyvä syy ottaa varman päälle tai tyhjentää pää, nollata ja tehdä tokalasku omaa parastaan niin kuin mitään ei olisi tapahtunut. Janne, Sinivirta, 303 lähtee radalle nyt. Hyvä Janne! Tämän laskun aika parantui 2 sekuntia aika-ajoista ja jäi alle 3 sekunnin päähän sarjani voittajasta. Kisat ajettu. Katjan osalta ensimmäiset DH-kisat. Miltä se maistui? No, aika paljon odottelua ja aika hazardia menoa ja olosuhteet vaisteli auringonpaisteet kaatosateeseen ja... Joo, lukuisiin kaatosateisiin. Joo. Oli kyllä melkoista. Mut sä sait itses maaliin ja... Sain jonkun ajan, ei tosin mitään hajua minkä. Joo, no niin. Tuutko toistekin? No, tuun mä nyt ainakin sappeille, kun mä oon sinne ilmoittautunut jo. No niin, tulkaa te muutkin sappeelle. Meikäläinen on tosi tyytyväinen, sain koottua itteni kaatumisesta huolimatta tokalle kisalaskulle ja parannettua vielä 2 aika-ajosta, niin mennään sillä. Kiitos kun katsoitte tänne asti ja nähdään taas ensi kerralla.